Moikka! Sami Palanssilta terve. Mä esittelen teille tänään yhden meidän laitteista, joka on kohtuullisen tuore. Se on ollut varmaan reilun vuoden meillä, mutta siitä tulee edelleen jatkuvasti kysymyksiä. Niin mä käyn sen nyt teidän kanssa läpi, miten sitä kannattaa käyttää. Eli kysymyksessähän on Bootybuilder-laite. Ja tässähän on useampia vaihtoehtoja säätää painoja. Mä käyn ne ensin läpi. Eli me voidaan käyttää vastuskuminauhoja joko kummallakin puolella tai vaan toisella puolella. Ja niitä on erilaisia, eri värisiä ja ne sitten vastustaa enemmän erityyppiset nauhat. Sitten me voidaan laittaa pelkät levypainot tai sitten me voidaan yhdistää vastuskuminauhat ja levypainot. Eli siinä on, miten me säädetään painot. Ja sen jälkeen meillä on täällä kaksi säätöä, erittäin yksinkertaiset. Meillä on penkin syvyyden säätö, ylös-alas. Voidaan vähän liikelaajuutta säätää sillä. Ja sitten meillä on täällä sisällä, niin napista voidaan säätää. Täällä on ykkösestä vitoseen säädöt, että mihin me asetetaan toi penkki. Yleisesti ottaen nyrkkisääntönä voidaan sanoa, että mitä pidempi, niin se on yleensä kolmosesta vitoseen. Ja mitä lyhyempi ykkösestä kolmoseen tai ykkösestä kakkoseen. Mutta koska meillä on kaikilla omat fysiologiset eriäväisyydet, niin se kannattaa kokeilla ihan itse. Hyvä. Nyt me ollaan säädetty penkki mulle. Eli mä oon 179, mä säädän sen kolmoseen. Ja sitten otan penkin noin puoleen väliin ton korkeuden. Istun tähän näin, laitan turvavyön kiinni. Täältä löytyy myös kolme eri säätöä. Ei ole niin tarkkaa, mihin sen laittaa, vaikka se jäisi vähän löysälle. Ja mä kokeilen, että mä saan hyvin lapaluut tuonne tuelle. Ja pistän tässä vaiheessa jo erittäin tärkeää laittaa kore tiukaksi, eli koko ajan koren hallinta. No miten me sitten mennään tähän laitteeseen? Mä laitoin ne lapaluut tänne, kore tiukkana. Mä voin kyynärpäilläkin ottaa vähän tukea. Ja sitten mä lähden nostamaan mun toisen jalan tänne tuelle. Vähän hartioita leveämpi asento, hyvin tuettuna, kore koko ajan tiukkana, katse eteenpäin ja lähdetään nostaa ylös, alas, ylös ja alas. Vältetään yliojentumista, ei nosteta liian ylös. Hyvä. Siinä on tämä liike tehtynä, niin kuin sitä normaalisti tehdään kahdella jalalla. Mutta jos meillä on puolieroja, että esimerkiksi vähän hankala aktivoida jompaa kumpaa pakarasta tai on joku loukkaantuminen tai joku muu kysymyksessä, tai muuten vaan tykkää treenata yhdellä jalalla treeniä, me voidaan tehdä tämä ihan sama. Me noustaan tänne ylös, otetaan vähän tukea ja laitetaan toinen jalka tuohon puoleen väliin ja lähdetään hallitusti alas, ylös. Ja voidaan vähän vielä korostaa ylhäällä pienellä pysäytyksellä, että saadaan kunnolla aktivoitua. Ja sitten tullaan alas. Ja sitten jos haluaa vielä katsoa ohjeet, niin ohjeet löytyy myös täältä alta, missä kerrotaan, miten mennään. Eli laitteeseen mennään, toinen jalka tuelle. Toinen levylle, pieni tuki, noustaa ylös, liike on lyhyt, vältetään yliojentumista liian ylös, kore tiukkana ja alas. Takaisinpäin tullaan päinvastaisessa järjestyksessä. Ja meillä tosissaan tämä laitehan on ollut kyllä ahkerassa käytössä ja toivotaan, että sille tulisi vielä lisää käyttäjiä. Lähinnä esimerkiksi kesällä laitetta käytti meidän ammattikiekkoilijat, jotka treenasi koko kesän meillä, ja ne oli erittäin iloisia siitä laitteesta, ja raudat kasvoi kesän aikana. Kiitos, kun katsoit videon, ja nähdään treenaamassa.